piilotteli, koska tapahtumaan alkoi vähän siellä ja täällä. Kaikki on valmista. Päälähtö tosiaan naisten puolella. Lähettäjän käskyvallan alaisuudessa. Simosen Mita karkaa Mita kärkeen 79 Mäkelä. Elikkä Simonen, Mäkelä, Ahonen. Sitten siellä on perällä Anilla. Ja Janika Mattilalla on sitten todella ongelmia. Ja Simosen Mita on pystynyt tuon paikan pitämään, mutta Heini Mäkelä hiilostaa varmasti tasatarkkaan 100 lasissa tuolla takana. Helpolla Nita ei tule pääsemään ja mitä tapahtuu tuolla alallekin puolella, se on asia erikseen. Nita Simonen edelleen kärjessä. Heini Mäkelä kakkosen kaksikko on karussa ja näyttää siltä, että Mäkelä Heini kyllä ajattaa Nitaa tosi lujaa. Pikkusen ylikovaa kun ajattaa takaa tulevan, sen jälkeen sitä mennään leveäksi ja se ohituspaikka tarjoutuu. Kun ensimmäinen kierros menee Nita Simosen piikkiin, 3-4 metriä jääneenä. Heini Mäkelä kakkosena, kolmospaikalla Ahonen, nelospaikalla Paula Kallio, Anilla perällä viitospaikalla. 3-7 kattelusosa kutosena. Kyllä siellä on Simosen Nita helisemässä. Tosi kisaa tekee Mäkelän Heini Mukkilalaiskuljettaja HRT Fiatilla. Kummallakin on samainen sarja, 2 lähtöä ajettu, kummassakin lähtövoitot. Eli puhun nimenomaan sitten Nita Simosesta ja Heini Mäkelästä. Ja edelleen järjestys samainen, kun ollaan puolimatkan roolissa. Kun tästä tulee tiukka kova taistelu, sitten otetaan pois. Ja nyt tarjoutuu paikka siellä olla rinnalle. Ja Nita edelleen pystyy pitämään, mutta meneekö tuoltaan ne leveäksi? Yli pysyy vaihteessa. Tosi paljon leveäksi 7-9 Mäkelä ja pikkuisen siinä sitten Simonen hyötyy. Lähteekö Mäkelä hakemaan sitten lisää purjetta johonkin määrättyyn kohtaan. Kolmospaikalle on nousseena tässä vaiheessa sitten Anilla perällä nelostilalla tykittelee Sari Kattelu ja viimeisen kierroksen varaan tämä taisto tulee jäämään. Se on hyvä, että saadaan oikein kunnon kapina pystyyn ja sitten Päre ja Tiira lapupiilit pitkällä, mitä tulee ensimmäisen vaikka pitää edelleen Simonen kärjessä ja pari-kolme metriä jääneenä Heini Mäkelä. Joka tuossa suoraan krossissa painalletaan 150 pinnassa Veikkausjoki Sautila 230 ja sitten 10 vasen asukkaan, missä on hieman hienikaitalla pysyy edelleen linjaa ja metri puolitoista suukkua ja sitten jälleen kaikki pois ja sisältä lähtee painamaan. Ja kyllä tää on nyt se on Simonen Heiniä, eli Nita Simonen hoitelee homman kotiin. Tämänvuotinen kakkonen Heini Mäkelä kolmanneksi sijoittunee ja sijoittuu sitten lähdössä 110 Anilla perällä neljänneksi